Ohori, että makuvieresi täällä. Nyt ei olla Intiassa, ei olla tässä Suomessa, vaan ollaan Ruotsissa ja kaupungissa nimellä Tukholma. Aikainen aamu, kello on 9, tuuli kovaa, kylä on ihan tyhjä, ei paljon ihmisiä enää. Nämä ruotsalaiset varmaan nukkuu pitkään, ja kai se on sama varmaan missä muualla päin maailmaa tahansa, paitsi Intiassa, jossa on aina elämä. Mun matkan tarkoitus on käydä katsomassa, mitä Tukholma tarjoaa ruokapuolelta. Löytyykö tätä syötävää, minkälaista syötävää, mutta ensimmäisen muuten sitä löytämään aamupalaa, mutta nälkä on ja kova, ei muuta kuin jalat alle ja aamupalan metsähtyksi, kahvia tai joku leipä tai jotain vastaavaa, tai joku makkaräkis, eikö se olisi aika hyvä. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan, jos kiinnostaa tämmöinen video, otetaan kanavatilaukseen, laita peukkua ylöspäin. Nyt löytyy paikka, mikä pitäisi olla yleensä auki aamusta, mutta tietenkin Ruotsissa tuo kauppahalli aukeaa 9.30. No joo, en mä kyllä tiedä mihin aikaan aukeaa Suomessakaan tai jossakin muussa päin maailmaa. Kuitenkin 9.30 mulla on vielä joku 20 minuuttia odoteltavaa, mutta mä uskon, että sieltä saa ainakin kahvia ja jotakin suunpantavaa ihan varmasti. Ja mun mielestä kauppahallit on aina kivoja, niitä on kiva käydä katsomassa ja käydä katsoa miten täällä, onko elävä kauppahalli vai ei. Mitä mä oon viimeksi käynyt kauppahallissa vissiinkin Helsingissä tai Oulussa muistaakseni. Tai niin Oulun kauppahalli oli aika hiljainen, mutta siitä on kyllä vuosia aikaa, että on voinut tilanne muuttua. Ei mitään muuta kuin kauppahalli sisälle nyt ja kahvin juontiin tai limukan juontiin. Katsotaan mitä sieltä saakaan ja jotain suuhun pantavaa. Niinhän se vaan kuule kahvilaa löytyi tätä kauppahallista. Eka meni ihmetellen, se kierteli ympäri tätä ja katseli, että mitä kaikkia tarjontaa on. Todella hyvä näköistä ruokaa. Kaikki kahvilat ei ollut vielä auki näin aamusta 9.30, vissiin aukeaksi pikkuhiljaa. Mutta kuitenkin löysin kahvilaa amerikaanoa juomaksi ja sämpylä, missä on mega maksapasteja. Hinta on 9 €, ei tää mitään edullista aamupalaa ole. Varmaan olisi kadun kulmassa saanut halvemmalla, mutta onhan tässä tunnelmaa. Ja näyttävät myymään myös viiniä tuolla, kunhan näytti oikein kivalta. Toki jos on ottanut niin ruotsalaisenkin aamupalaan, kun olisi ymmärtänyt mitä se on, mutta otettiin maksapasteja ja sämpylää ja kahve amerikaanoa. Tässä sämpylässä on siis suolakurkkuja ja maksapasteja ja sämpylää ja pikkusen ituja siihen, eikä mitään vihreitä noihin vähän väriksi siihen. Tästähän tuli ihan terveellinen aamu. Vähän naurattaa itseäkin, tuli Tukholmaa syömään maksapasteja ja sämpylää, mitä olisi varmaan saanut kotona Suomessakin, mutta ei varmaan ehkä näin hienossa kauppahallissa. Toki kyllähän meillä taitaa olla ihan hienoja kauppahalleja Suomessakin, mutta nyt ollaan Tukholmassa aamiaisella, niin silloin otetaan tämmöinen aamille, mitä on tarjolla. Muuta ei tällä hetkellä ollut. Ainakaan ymmärtää. Täytyy sanoa, että tykkään kyllä tuossa sämpylän rapeudesta. Maksapasteja maistuu maksapasteella ja suolakurkku maistuu suolakurkulla. Ei tämä mitään niin erikoista, mutta todella hyvä. Tuntuu ainakin leipon tuoretta ja varmaan tänään tehty kaikki toivottavasti. On se. Eihän täällä nyt vanhaa ala tarjoamaan. Kiva paikka, kiva tunnelma. 9 € hintaa. Siinä on tunnelmallisia, eikö vai? En mä kyllä tiedä paljon, jos Tukholmassa yleensä maksaa nämä aamupalat. Nyt tästä aamupalan naamari ja jatketaan matkaa ja syötäisiin jotakin ruokaa.
Ne, jotka ei kaipaa noin tunnelmista kahvipaikkaa, niin kuin tuo kauppahallin kahvila, niin pääsee paljon edullisemmin, kun menee tuohon 7-Eleveniin, niin ottaa sieltä keskikoisen kahvin tai pienen kahvin. Itse otin tietenkin keskikoisen kahvin, ja sitten se hotdogki alkoi huutelemaan mulle sieltä hyllylle, niin otin vielä semmoisen juustopekoni hotdoginkin. Totta kai rasvasemman, mitä vaan löytyi. Yhteensä 6 euroa mun mielestä aika kohtuuhinta, ja näytti olla muukin hinnat. Hinnat on edullisia siinä verrattuna tuonne kauppahalliin. Siellä oli myös sämpylä tarjolla ja kaikkea muutakin pientä suolasta ja makeeta. Nyt tästä pitäisi vielä syödä lisää ja maha on jo niin täynnä, en tiedä miten tässä käy. Pitää katsoa, että jaksaako tämä syödä enää tällä reissulla yhtään mitään, mutta kyllä mä itteni tunnen sen verran, että kai mä nyt jaksan jonkun pikkusen pizzapalaite syödä, niin mitä tuossa kauppakeskussa oli pizzaa tarjolla, niin siitä voisi ottaa joku pizzaslice, jos ei muut. Tosi ruotsalaista ruokaa tulee syöty jo tällä videolla, mutta ketä se yllätti, käsi pystyy. Mä ehkä ihastun tähän kauppahalliin liikaa, nimittäin tulin takas tänne ja totta kai pizzapaikkaa. Se on tuossa ollut niitä ruotsalaisiakin paikkoja, mutta mä ajattelin, että pizzaa ja pientä olutta. Paikallista IPA-olutta. Aika edullistahan tää siinä mielessä on, että on joku 13-20 pizzaslice ja tommonen IPA-olut. Tässä on ennen kuin aamu on päässyt päivän puolelle, niin tässä on mennyt jo 30 rahaa suurin piirtein. No ei ehkä niin paljon. Mitä sillä on väliä? Tässähän ollaan nauttimassa ja katsomassa, mitä Ruotsista on tarjolla. Ruotsalaista ruokaa, eli kaikkea muuta kuin ruotsalaista ruokaa tulee syötyä. Pyöräinen pizzaa, paikallista olutta. Katsotaan, mitä se maistuu. Ekaan me otetaan kulas ennenkin oluista. Onhan tässä kävelti kuitenkin kilometri vähintäänkin tänään. No varmaan muutama kilometri. Joo, hyvä makuinen olut mun mielestä kyllä. Että en mä ole mikään IPA-olujen ystävä, mutta kyllä näitä yhden tai kaksi aina pystyy juomaan per päivä. No ei varsinkaan silloin tälle. Mun mielestä hyvällä ja prosenttia se oli kuin 5,7. Että muuta kun ottaisi tässä useammin, niin tästähän päivä lähtisi hyvin käyntiin. Mutta eihän me tänne olla tultu juomaan olutta, me ollaan tultu syömään tänne. Eikö mitään, niin pizza maistelu. Aika ison kokoinen pizza tää loppuloksi on, vaikka tää tuntuu, että tää on hyvän pieni, mutta on tässä painoa. Onpa hyvä. Kyllä se tuo pepperoni on sillä, että se tuo kyllä rasvaa heti saman tien tuohon huulille. Maistuu hyvällä, minusta pohja kivaa, juustua hyvin. Uskohan olla tämmönen New York style pizza. Ehkä vähän paksumpi. En ole ihan varma kyllä tosta, mutta maistuu todella hyvälle. Suosittelen kyllä kaikille. Tulla käymään kauppahallissa, syömään vaikka pizzaa tai jokin ruotsalaista ruokaa. Ihan mielen mukaan mitä haluatte. Kiva paikka, todella kiva paikka. Tässä se päivä menisi. Olipa se hyvä pizza, maistuu vieläkin hyvälle. Mä oon sen jälkeen tässä kävely ympäri tätä Tukholmaa. Yritän jotenkin saa mahaan tilaa, mutta nyt on semmonen tilanne, että nyt pitää päästä vessaan. Eikä oikeesti mulla on vaan jano, oli sen verran suolasta se pepperoni pizza. Eikä se ollut suolasta, mulla on vaan jano, olut jano. Eli joku pupi tästä nyt läheltä ja tuolla takana näyttää olevan joku lontoolainen pupi tai irkkupupi, en minä tiedä. Mä lähden katsomaan, että selviytyy alle 10 € Tukholmassa yhdestä oluesta. Saa nähdä. Mutta jos siinä pääsee vessaan sillä 10 €, niin se on ihan tarpeeksi mulle. Vieläkin maistuu se pizza hyvä. Olipa kiva paikka. Tykkään kyllä. Maistupa se olut hyvälle ja saisi alle 10 € hinta 6,20 sinne kuin happy hour -alennus. Ei todellakaan mun mielestä paha hinta. Niin kuin Tukholmassa mä ootin, että se olisi ollut 10 € vähintäänkin ollut tommosessa pubissa. Mä oon jo päättänyt, että mä en syö enää tänään yhtään mitään, nimittäin olo on aika täynnä. Toki varmaan helpottuisi, kun kävelee ympäri Tukholmaa, niin tulisi varmaan tilaa maha. Mutta kun näin tuossa tommonen makkarapaarin, niin kyllähän mun täytyy siitä makkaraa vielä ottaa. Ja sitten mä lupaan, että tää syöminen loppuu tähän ja mä lähden levähtää sen jälkeen. Nyt jo
kiitän teitä, kun olette kattonut tämän video. Laittakahan peukkoa ylöspäin tai alaspäin ja kanavakin saattaa tilaukseen, vaikka ei tykkääkään. Otin totta kai sitten vielä siitä tuommoinen tulisen makkaran, kajon makkaran. Siinä olisi ollut vielä keskitulista ja siinä olisi ollut myös jotakin ei niin tulista makkaraa. Ja tässä on tämän sämpylän myös tuplamakkaralla, mutta tällä kertaa järki voiti, että ota vaan yksi makkara siihen. Otetaan makkara maistelu. Nyt mä ymmärrän, että siinä on jonoa, niin mitä tähän helkattiin hyvää. Ja nyt mä katson tänne sisälle tänne sämpylään, niin tässä on tota sauerkraattia, mikä tää on? Hapanisalaattia, mikä se on? Sauerkraatti. Jotakin semmoista saksalaista sauerkraattia. Mikä se on suomeksi? Pikkuinen potkusa tulee makkarasta. Ei oo mitenkään liian tulista, mutta kyllä se vähän tuntuu tuolla niinku huulissa ja vähän kurkussakin. Ja tuohon sauerkraatti sopii tuohon erittäin hyvin. Ja sämpylä on oikein rapee. Hintaa 75 kruunua, 6,90 nähti tuo kortti. Korttimaksu, kun tuli tekstiviesti pankista, että paljon rahaa tuhlattu. Vielä yksi haukku. Huijaa, vieläkin se maistui se makkaraa hyvältä suussa. Niin maistui myös se 7-Elevenin makkarakin vielä hyvältä, etenkin se pizza. Se maksamakkarasämpylä, niin sitä en mä niin kaipaa. Ihan hyvä makustahan se oli, mutta ei se mitään erikoista oli. Hyvä nelosolutta, mikä nelosolutta kuin IPA-olutta. Oli siinä pizzapaikassa. Kuvissakin löytyy olutta kohtuuhintaa, mutta ehdottomasti tuo Brunon makkarapaari, niin aivan jäi. Oli kyllä se hyvä makkaraa, sauerkrauttia, hyvien mausteet päälle ja hyvä sämpylä, niin eikä siinä voi muuta kuin olla onnellinen. Tämmönen Ruotsin ruokakierros mulla, hienoa, eiks vai, olkaa ylpeitä, niin mäkin olen ylpeä. Kiitoksia vielä kerran, kun katsoit tämän video. Nähdään seuraavalla videolla jossakin päin maailmaa, ehkä Intiassa tai jossakin viime. En tiedä, varmaan Intiassa uskoisi. Te ei ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Kiitos vielä kerran, jota kanavatilauksia ja laita peukkua ylös. Moikka!